One enemy remaining. Oli kans kitseni se sova. Mikä vitu pro phantom se oli? What was that? Ei missä pu... Sen pyssykkä. Reinaa se oli joku hakkeri, kun sillä on tunne. Hakkeri nimi. Jep. Sitä ei pysty repoimaan. Sä et tiedä mikä. Mitä kirjaimia siinä on? No prisoners. Flash. Au. Reina sivu. One enemy remaining. Vittu! Se Reina on se vissi yhtään, kun mammu siellä 70. Siin se oli. Nice! Hyvin hienosti ammuttu. It's great to see how frightened they are. Need a drop. Thank you. Thank you. Sitä molemmille. Jep. Thank you. Mä olin aika nopeampi kuin se. Jep. Niin ei oo oppirahoja. Aikos me ollaan voittu kopiota putkeja? Ah, meillä olisi ollut oppirahat. Okei, joo siellä. Joku on vissi ylhäällä. Sage? One enemy remaining. Flawless. Let them rot. They plan them. Might as well give them to me. Kuka ei... Jahas. Miten edes pystyy sureen perään, kun tää oli neljäs kierros? Ei sitä ois pitänyt pystyä. Mulla on vasta viiden raunin jälkeen. Niin. Ai kun ei, en mä vittu. Lähtis se kaikki menee? Niinku samaa aikaa, koko parti. Joo. Justiinsa juu. Semmosta. Ei me etokaa kolmella tapolla. Match found.